Jos joku olisi yläasteella sanonut, että se hiljainen tyyppi, joka ei uskaltanut kunnolla edes puhua mulle, olisi joskus mun aviomies, niin en ehkä olisi uskonut. Mä höpötin ja sä nyökkäilit. Ja silti tässä meni tollaan. Melkein 9 vuotta myöhemmin menossa naimisiin. Rakas Karolina, muistan yhä ne ensimmäiset viikot ja kuukaudet, kun istuimme puistossa, jäädyimme ja vietimme aikaa kahdestaan. Niistä ajoista lähtien olen tiennyt, että sinussa on jotain ainutlaatuista, ja vaikka olen oppinut tuntemaan sinut paremmin, yllätät yhä päivittäin. Kyllä sä saat edelleen välillä nyökytellä ilman, että tiedät mitä kysyn tai mitä on sanonut. Sä oot mun paras ystävä, rakkain ihminen mun elämässä, mun turvapaikka. Se, joka tuntee mut läpikotoisin. Kaikki mun hyvät ja huonot puolet. Ja silti sä oot siinä, kuuntelet, ymmärrät ja pysyt mun rinnalla. Aina. Kiitos, että olet ollut rinnallani vaikeina aikoina, tukenut minua ja saanut minut aina nauramaan. Sinun huumorintajusi, positiivisuutesi ja luonteesi ovat ominaisuuksia, joita rakastan sinussa eniten. Sun kanssa vaikeatkin päivät on helpompia. Sä oot opettanut mulle rauhaa, kärsivällisyyttä ja sen, että rakkaus ei aina huuda kovaa. Joskus se vain pitää huolta siitä, että puhelimessa oli sakkoa, kun itse unohdan sen tai muistuttaa juoda vettä riittävästi ennen nukkumaan menoa. Olen niin iloinen, että olet minun ja en malta odottaa, että pääsen viettämään loppuelämäni kanssasi. Enkä ainoastaan siksi, että pääsen vihdoin laittamaan sormuksen sormeesi, vaan myös siksi, että en enää joudu pelkäämään vastausta, oot sä tosissasi. Tänään mä lupaan sulle, että rakastan sua just tollasena kuin oot. Että pysyn sun rinnalla niin huonoina kuin hyvinäkin päivinä. Vaikka oot huono häviäjä, lupaan olla sun tiimissä ja aina vähän hillitä sua, kun peli käy kuumaksi. Että tuun kuuntelemaan, tukemaan ja nauramaan sun kanssa. Ja että jaksan kuunnella ne samat vitsit vielä ainakin 50 vuotta. Mä oon ylpeä susta ja vielä ylpeämpi siitä, että saan sanoa sua mun mieheksi. Rakastan sua. Tänään tässä kaikkien edessä lupaan sinulle, että olen rinnallasi itkussa ja naurussa. Pidän sinut turvassa ja suojelen sinua kaikelta. En ole koskaan menetä intohimoa ja tunteita sinua kohtaan. Olet paras asia, mitä minulle on ikinä tapahtunut, ja en malta odottaa, että meidän yhteinen matkamme jatkuu. Rakastan sinua. It is with great joy and honor that I present to you your beloved newlyweds. Z wielką radością i zaszczytem przedstawiam Państwu nowożeńców. Falling until you're flying, I'm flying. Louder. We could do anything.